No niin, terve. Nytpä ois hallille saavuttu ja ruvettaan minun auton vetokoukkuun laittelemaan. Siihen uudet rattaat ja tuo raatisilman suorati vaihella. Tän tässä Saku-auto siirrellä tieltä, niin saapi oma auton tuohon nosturille ja sitten ruvetaan touhumaan. Eipä siinä, jatketaan kunhan on auto asemissa. No niin, nytpä ois Saku-auto siirretty tuosta ja minun auto nosturilla. Otan tästä purkuoperaatiosta vaan timelapse-video ja päivitellään sitten jotain pätkiä sieltä täältä, mutta tarkemmin sitten siitä itse rattaiden purusta vaan lähempää video parempaa siitä. Joo, mutta ruvetaan purkamaan. No niin, siinäpä olisi koukku pöydällä ja viritellä kamerakuvaamaan ja ruveta ihmettelemään, miten tuo puretta rattaat essiin siitä. Yksi kaveri kehuu, että on 10 minuutin helppo homma vaihtaa ne rattaat. Saapi nähdä. Joo, nyt ruvetaan purkamaan tää koukku. Katsotaan, mistä löytyy ne rattaat. Ei oo sitten harmainta aavistusta, että mitä mietin, mutta kokeillaan. Kato. Meinaan kaikki tää videot. No. On paljon videoita täällä. Onks täältä niitä useassa? En tiedä. On kyllä hyvä näköinen. On niinku 10 sekunnin video, missä siellä on tuskuri. Eipä ollutkaan. Joo, eli tuossa on moottori. Aika siisti. Ihan video voi ottaa. Käy vaihtaa vähän tuo kevyempi penkki. Helpompi liikutella. Joo, nyt rupes lyötikirja. Jos sä pystyt... Nyt se kuuluu. Tässä tosiaan ihmetellään vähän tuommoista Osmo Action 3 samalla. Nykyaikaista kameraa. No ei sekään nykyaikainen kaverilta lainassa. Täältä pystyy saattaa ihan kaiken. Niin joo. Tuosta voi zoomata. No. Näettekö tuo vielä hyvin tähän? Joo. Jaetaan tämä vasta kaikki säännöt. Haluatko vielä HD-videoa vai Timelapsea vai? Kuvasti Hyperlapsea vai Timelapsea? No ei sillä ollut kuin Timelapse. En sitten tiedä, olisiko siinä pitänyt vielä muuttaa jotain. No tää on nyt paljon järkevämpi puhelinlaps. Varmaan siinä uudemmassa niin... Vähän kehittynyt kaikki. Niin.
Joo. Me vähän luulen, että tätä kautta ei pidä mennä tuonne. Joo. Videoduraatio. Joo. Joo. Tuo koppa vielä takaisin. Joo, palattaapa kohta asiaa. Me etin mistä sinne päästään sinne rattaiden luokse. No niin, nyt päästiin vähän etenemään asiassa. Ehkä tiedätte vähän mitä pitää tehdä. Eli tämä otetaan kuitenkin sitten vielä irti. Niin. Sä et käyttänyt vielä moottoria irti. Niin se piti ottaa kanssa. Se näillä rotaa. Heti. Oliko se mukaan heti tässä? Esittelit se sun rattaja? En vielä. Ei oo, kun se on akseli, kato suoraan siitä. No. Sen akselin päässä otetaan. Niin. Pyörikö Jonni jotain? Taas keksin millä se Mä en tiedä pitääkö vielä vapauttaa. Niin, nää pitää ottaa nää sivuposket auki. Mikä tuo on 4 milliä? Sen näköisesti ei varmaan kestä hirveän pitkään. Ei vaan. Oi. Nytkö siinä ei pitäisi olla lukko? Jaa. En tiedä. Pitäisikö katsoa kohta? Niin sitten. Ehkä täältä sivusta. Pultit auki. En tiedä, kokeillaan. Mitä se sanoo? Se nyt kun lähtee tuolta. En kyllä ymmärrä tätä systeemiä. No niin, nyt on opiskeltu YouTubesta. Tuossa näkyy nuo 2 ruuvia. Ne pitää ruuvata auki. Sen jälkeen saapi vissiin raotettua sen verran, että saapi tämän akselin tästä akselin ja rattaan poikkeen. Sen jälkeen tuolta pitää meisselillä pyörittää tätä ratasta, että tämä pyörii. Niin pitkä, että tämä nousee täältä ylös. Otetaan siitä taas pätkää, kun ollaan siellä asti. Joo, siinä oltiin jännä äärellä. Tuo piti ruuvimeisselillä väkisin vääntää tuolle auki, että sai tämän pikkurattaan siltä pois. Hän ainakin sanoo, että tää hajoaa vain hyvin harvoin. Tätä ei tarvii vaihtaa, tähän löytänyt 3D-mallikka. Niin hieman jännitti tätä irrottaa, mutta sieltähän tuo lähti. Aika hyvin tuo
antoi vääntää tuota, että joo, sitpä se pitäisi tuolta tarkentaako tämä jotenkin tuolta pikkureiästä pyörittää jotain ratasta. No niin, nyt ollaan vähän edetty asiassa. Vielä se on sille kiinni, mutta tälle piti antaa vähän kumimoskaa, että se lähti liikkumaan. Ja nyt kun pyöritellään tuolta, katsotaan saanko me näytettyä. Tää on vähän hankala. Mutta tuolla näkyy tuolla reijässä. Tuskin näkyy videolla, vähän näkyy ratasta tuossa. Sitä pyöritellään vastapäivää. Niin pitkä, että tää mahtuu tulemaan sen verran tätä akselia pitkin ulos. Että saapi tuolla on toisella puolella 2 ruuvia. Ja sen jälkeen tätä pystyy pyörittämään akselia pitkin ja sit paljastuu rattaat. Ei mulla on mikki päin, niin tää siis kuulee mutta... Kuva tuonne. Ani. No niin, tullaan edetty taas sen verran, että löytyy helpompi tapa. Tuolla näkyy tuo metalliratas. Sitä pystyy pyörittämään tästä. Varmaan vähän huonosti näkyy. Mutta kuitenkin tuolla näkyy ratas. Tälle piti antaa kumimoskalla moukku, että se rupesi liikkumaan tälle. Niin sitten rupesi tapahtumaan. Ja nyt sitä vaan pyöritellään tässä pitkään. Että se on tarpeeksi ulkona tätä muovikotelo, niin sit päästään purkamaan tuo koppa auki ja vaihtamaan sinne rattaat. No niin, nyt ollaan edetty tänne asti, että syyllinen on löytynyt siihen, että koukku ei toimi. Vaan se ja siinä on uusi tilalle. Tuolla on rikkati tuosta. Joo. Se on tuolla pohjassa. Joo. Niin siinä. Siinä on se. Nyt yritetään muistella miten tää oli kasassa täällä. Tuo tulee tuonne. Tulee oletettavasti tuo tuonne. Noin. Eiku missä pohjassa tuo oli? Sen muovisen mikä on rikki. Joo, eli se tulee tuonne. Kato, onko niissä muovissakin? Ei. Siinä yhdessä pikkurattassa oli ja se on jossain täällä. Tuonne akseleihinkin. No eikä. Noin. Tästähän sinnekin. Yhden käyn
rasvapressi olisi kyllä näppärä. Niin. Hankalan näköistä tuo. Tää on kyllä sen tuntustakin. Kyllä se kuuluu. Se on tässä nyt juontaa tätä reinaa. No ei tässä nyt oikein minä kassailen. Me laitan tänne vaseliiniin vähän joka väliin. Katsotaan vaikka sitten, kunhan tää on menossa takas kassaan päin. Niin, nytpä alkas olemaan tämä sitä vaille, että lyvä kansi päälle. Siellä on työnnetty vaseliiniin vähän joka suuntaan. Luulis ainakin, että on riittävästi. Nyt se pitäisi saada summan pooreille tuolta. Noin. Kaiken järjen mukaan. Kyllä. Nyt kun pyöritetään tästä, niin tuolla näkyy, että tuo pyörii tuo. Mikä tuo nyt onkaan? Mikä liikuttaa tuota? Joku systeemi. Näillä se. Nyt sen pitäisi toimia. Katsotaan. Meillä on ruuvit kiinni ja pakittelen tuon tuonne alas ja laittaa sit vaikka seuraava pätkä, kun ihmetellään näitä paikalle, että miten ne menee. Mikä on tapaa? Nyt se on pyöritelty tuonne alas. Riskillä pyöritin porakonnella suoraan tuosta. Että kyllähän tuo liikahti. Ja vielä pyörii. Nyt kun ruvetaan kassailemaan. Kutsutaan nää kierteet täältä, niin saa liiman kanssa lyöttyy kassaan. Vähän irtoille ajossa sitten pultit tulee. Joo. Pitää sitä vetää sitä auki. Vaikuttaa... Joo. Tää ei ollutkaan sille ihan rehellisesti sinistä. Ei. Taivaan sinistä. Nuon. Nuo kiinni ja sit sommitellaan no. Tuo vihreä systeemi tuo takas paikalle. Kunhan muistaa mitenpä se tuli tähän. Sinnehän. Vai niin? Kyllä. Kyllä. Väkisinkin se tulee niinku. Niin. On se ollut näin päin. Hetkinen. Tuolla. Ei se voi tulla noin. Eiku joo, ei se mene yksin pääse. Menee liian pitkälle. Noin. Niin nämähän ne tulee siihen. No, eihän tästä tule mitään. Joo.
Nyt tämä mikä tulee tälle puolelle. Ei se voi olla noin. Noin. No niin. Se varmaan tästä mitä heitä ei. En todellakaan ole. Hyvä. Siinä oli liimaa jo valmiiksi. Laittaa päällistä. Mie en itse oo näis varma, että onko tää oikein. Sehän ei auta kun kokeillaan. Olisikohan se paksumpi niin... Ne on samaa paksusi. No. Ne on kumia ihan aavistuksen eessä tossa. Harmittaa vähän. Ja se on aukasulla tuolla. Hmm? Suuntaan. Niin se taas kiinni. Joo, me pyörätään ton kumi tänne eestä tuosta. Joo, mutta siinäpä se näkyy oikeastaan, miten se tulee tuo. Toinen puoli samalla tavalla peilikuvana. Katsotaanpa vaikka sitten, kunhan lyvään tuota takaisin auttoon kiinni. Noin. Nytpä se olisi koukku sitä vaille valmis, että lyvään paikalleen se. Eipä sinä sen kummempi. Joo. Katsotaan miten tää onnistuu. Ja höylisetkin on niin. Tässä tilanteessa on muuta 3 käsen hylsi pikkusen paukki. Onko vähän mulla tässä kupaa? Oh. Ja keski-iässä. Niin ja täällä on tosiaan Johoissa pikku patentti. Sillä oli tuolla liittimästä nasta hapeettunut kokonaan poikki. Niin joskus muutama vuosi sitten tehtiin siihen vaan hyppyjohto väliin. Se on aivan välttävän hyvä. Laittaisin nyt vaan kutistesukka päälle, niin se suojaa vähän se sitä. Tiukkoja on menee. Joo. Pitäisikö se kokeilla, mitä he sanoo? Ei sano mitään. Sehän on leipää. Joo. Aivan.
on tommonen horo? Heittää hyvä kysymys. Eikö se on joku vika? Niin minustakin vähän tuntuu. On se lukous. On, mutta tuo välkyttää punaista. Joo. Aika väsyinen kuulunut tuo moottori. Oh. Mikähän Kyllä jo? pitäis toimia niin tuossa. Mä en tiedä. Kuulis herkkänä, kun se toimii. Ei. Jotain sillä tapahtuu, mutta kun ei kyllä nyt oikein tiedä, että mitä. Nyt se varmaan pitäis nostaa ylös. No ei se ihan tuommoinen kyllä tässä. Hei nyt tällä ei välkö enää punainen valo. Ei tapahdu kyllä yhtään mitään. Vähän, että mitä täällä nyt mulle tapahtuu. Te lähettekö tässä ostamaan tuo kiinteä koukku vai? Kyllä. Se on varmaan halvin vaihtoehto, jos tuo on ihan rikki tuo. Niin. Vähän kuulostaa siltä, että ne rattaat löi taas tyhjiä. Hajoskohan siltä rattaat? Joo. Minkälaista? En tiedä. Aavistuksen hukkaan heitettyä aikaa. Aika harmi. Ei nyt harmita, vähän ehkä turhautta. Se on todennäköisesti kyllä koukkuostoksille nyt. Pistetään vesiliin. Niin. Vieläkään ymmärrä, miten tää pitäisi niinku olevinaan toimia. Tästä nyt varmaan tulee sitten riittäin. Juu. Pitää vielä kokeilla sohrata jotain sille. Palauttaa videon parissa vaikka kunhan päästä johonkin lopputulokseen tämän kanssa. Vesilinttuu vai kärrinvettoa. Joo, tässä rupesi syömään ja kahaa, että täällä on tutun näköinen osa pöydällä. Purettaan vielä koukku irti ja auki ja kahottaa, että jos sillä olisi vaikka rataa sypännyt paikaltaan. Niin jospa siinä olisi vaikka vikaa. Otetaan homma uusiksi ja toivottaan parasta ja pelättään pahinta. Kerrotko sen nyt mikä tässä? Joo.
Ei tarvi ihan noin lähelle työntää sitä mikkiä. No niin. Tosiaan, niin. Joo. Siellähän oli käynyt tällä lailla, että ei oo tarttunut tuo rataas tuonne toissiinsa nämä. Tuloste on huono. Kehno. Ei oo niinku huonostikaan tarttunut sinne, mutta onneksi siellä oli paikalla valmiina metallinen. Laitetaan se sinne takaisin. Ja fiksumpi ihminen olisi varmaan laittanut suoraan sen metallisen, niin kuin Saku ehkä sanoo siinä, mutta minä halusin sen Siis tulosta. sanoin ihan suoraan. Niin sanoo, Saku sanoo ihan suoraan. Tietysti oisan tässä vielä toinen tämmönen tulostettu. Että Pistä vaan pois. laitetaan se metallinen sinne ja kokeillaan uudestaan. Lähden koukkuostoksille. Joo. Joo, niin kuin kuvasta näkyy, niin siitähän puuttuu joku. Vielä purettiin se uudestaan. Siellä oli ratas rikki, niin kuin ajateltiinkin. Sitten todettiin, että jes, tämähän tulee kuntoon. Laitettiin takaisin paikalle. Se vetäisi sen nätisti melkein ylös asti. Jäi sinne lonksumaan. Sitten yritettiin kalibroida sitä, että se haki sinne ääriasennot. No, todennäköisesti taas ratas silleen. Ja sitten riitti. Nyt se löytyy tuolta romukopasta ja enköhän me osta siihen ihan kiinteen koukun. Loppuu tuo sähkökoukkujen kanssa taistelu. Mutta tämmöstä tällä kertaa. Ei siinä mennyt kuin 8 tuntia hukkaan, mutta tulipahan kokeiltu. Mutta tämmöstä tällä kertaa. Tykkää videosta ja tilaa kanavaa, jos tämä touhuminen on semmoista, mitä tykkäät seurata. Meipä kassaillaan auto tuosta loppuun ja lähdetään kotiin.